Jussi Ilonen joukko tuossa takana, onneksi olkoon vielä viesti hopea tähän kisojen päätteeksi. Otetaan ensin päivän kulku tämä viesti. No, viesti kulkuhan oli mainio, Miska aloitti, oli asetettu pikkusen paineitakin Miskalle, että oli tarkoitus jättää se venäläinen ja saada siihen reilusti eroa, ja sehän onnistui. Ranskalainen tuli hyvin mukana siinä. Sitten toiselta osuudelta Jasmin taisteli vahvasti, tiputti ranskalaista jonkun verran, venäläinen tuli siinä mukaan, vähän ohi tuossa lopussa, mutta Petteri pääsi hyvistä asemista sitten kolmannelle osuudelle. Nappasi siitä kiinni sen venäläisen kovan, kuka on voittanut pari kisaa ollut hopeella. Mutta toi, sit tuolla isossa nousussa, niin fiksusti ehkä antoi kaverin mennä, kun se löi tosissaan karkuun. Ja Petteri seivasi siinä sitä kakkosta, ja ranskalainen jäi jo reilu parikymmentä sekkaa sitten. Ja Josefinolla oli helppo homma tuoda Simon Kirillä maaliin ja toi hopeamitallit. Toi pieni pettymyspäivä toki siinä, että joka päivä on saatu kaksi mitallia, nyt tänään tuli vaan yksi. Mutta ehkä se nyt lasketaan, että neljä. Ihan jees.